Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi. Siitä karvaajan pois tieltää ja pääsee vetopaikkaan. Nyt Reini laukeaa laukaisupaikka. Reini laukoo. Nikkinen torjuu eteensä. Hetken aikaa kiekko pyörii siinä täysin vailla omistajaa, mutta se puretaan valkopaitojen puolesta. Veto lähtee jo! Terve vaan! Minkälainen ranari lähtee siinä Matias Mustoselta. Juomapulloa kentälle vaan tuon vedon jälkeen ja moneen osaan taitaa vielä mennä mennessään tuo pullo. Mustosen ranne laulaa kyllä sellaista ilosanomaa nyt joensuulaisille, että lukemat muuttuvat taululla 0-1. Tässä nähdään, voi että kun on kaunis veto. Siinä ei ehdi Santeri Lipiäinen kissalle päivää sanoa, kun kiekko löytyy jo verkosta ja juomapullo osat keräillään sieltä jäänpinnasta pois. Alonen käy viemässä siellä uutta putelia. Lippa voittelee keskeltä siinä Mäkitaloa, mutta ei kuitenkaan löydy. Kiekkopojat purkaa ja vielä tulee tilanne yllättävästi. Se tulee ja Samuel Salonen pistää sieltä ohi Lipiäisen. Ketterä ei tuossa tilanteessa pääse kontrolloimaan kunnolla kiekkoa hyökkäysalueella. Kiekkopojat iskee vastaan ja Samuel Salonen jatkaa tehokasta viikonloppuaan. Ohjaa sieltä Lipiäisen putkista tuon sisään. Oskari Seppälä on siellä 2-1 mukana. Seppälälle tuosta syöttöpiste. Samuel Salonen ja kauden 12 maali. Tämä ei saa nyt toista kertaa purettua, vaan nyt aukeaa Kapaselle erinomainen paikka. Ja Oliver Kapanen, uran toinen mestispeli, uran toinen maali. Ylivoimalla kiekkopojat. 0-3 johtoon. Häkkipää Kapanen painaa siitä ranteella ohi Lipiäisen. Ja Tanhualla on siinä kädet täynnä töitä Siirosen kanssa, joten ei pääse Tanhua blokkaamaan tuota. Siinä on niin sanotut saluunan ovet auki, mutta Räsäsen laukaus kolisuttelee vain päätypleksejä. Kapanen jälleen laukoo, sen torjuu Lipiäinen. Hyvin tarjoilu sinne takakulmalle Saraselle ja ulalula, se on 0-4, kun kiekkopojat iskee 5-3 vastaan. Kapanen jatkaa sillä vaatimattomalla minimissään 2 pisteen keskiarvolla tätä mestisuraansa. Räsänen pääsee nautiskelemaan Salosen syötöstä. Kapaselle tuosta varmastikin toinen syöttöpiste merkitään, kun miehen laukauksesta se kimpoaa Saloselle. Salonen katsoo, että takakulmalla on Räsänen vapaana ja siitä vaan 0-4. Kultakypärä Salonen, joka yhden maalin jo tähän otteluun on itsekin tehnyt ja yhden rankkarinkin vielä syöttö ja Rämö iskee tuohon kiekkoon. Rämö pelaa nyt tuossa. Vieressä samaan aikaan, kun isketään 0-5 lukemat sieltä taululle ja selostamossa katsellaan tällä hetkellä aivan muualle kuin tuonne maalille. Semmoista sitä välillä sattuu. Lipiäinen ottaa huikkaa tuon osuman jälkeen. Ja 0-5 taululla Jonne Tammela tuulettaa tuota osumaa. 2:21 on erää pelattu, kun Tammela on muuten. Voin myöntää, että en kyllä todellakaan nähnyt tuota maalia livenä ja oli kyllä hieno maali, mikä jäi näkemättä. Samaan aikaan juuri katselin tuohon kokoonpanon listaan kotijoukkueen osalta, kun Tammela
tykittää vähän saman tyylisen kuin Mustonen tosin toiselle puolelle. Mustonen laittaa pattarikäden yläpesään ja Tammela laittoi sinne räpyläkäden yläpesään. Ja näin lukemat kauksessa kuitenkin miehen tuossa tilanteessa. Kiekon ottaa Sivonen, ei saa pelattua sitä omille. Hyvä taistelu siinä sinipaidolta ja kiekko maalin eteen. Kuka siellä pääsee sen viimeisimpänä kokeilemaan? Hallikas ja iskee kotijoukkueen avausmaalin. Jesset iskevät Ketterälle 1-5 kavennuksen 5 sekuntia ennen erän puolta väliä. Jesseistä Hallikas on se, joka viimeisimpänä pääsee maalin kulmalta törkkäämään kiekon ensimmäistä kertaa ohi Leevi Nikkisen. Ja näin pientä toivoa vielä herättelee kotijoukkueen leirissä. Loppuun asti taistelee siinä Hallikas. Loppuun asti taistelee myös Blumberg, mutta Hallikkaan taistelu on tällä kertaa asteen parempi. Hän joutui luopumaan leikistä, kun joukkueessa todettiin koronatartunta tänään olisi ollut. Toinen välieräottelu, kun kotijoukkue tulee 3 maalin päähän. Koponen laukoo ja Rämö taitaa ohjata sieltä maalin edestä. Lukemat 2-5. Joten 6.44 on aikaa ja vielä siinä virittelee kotijoukkue pientä kiriä. Kyllä, siellä punakypäräinen Rämö laittaa mailaa tuohon Koposen laukaukseen tielle. Ja kiekko muuttaa suuntaa, ohittaa Leevi Nikkisen ja lukemat 2-5, joten... Meiltä saat bonusta sähköstä, vaikka Imatran koskesta. Katso kaikki S-sähkösopimukset osoitteesta bonustasähköstä.fi.